Moi taas ja tervetuloa mun kauneuskalenterin pariin. Ja tänään ollaan päästy jo luukkuun numero 23, eli aatonaatto. Yes. Jukko ajattelee yes ja toisen oh no. No riippuu vähän jo. Eli yleensä mulla tarkoittaa sitä, että mä siivoon asta aatonaattona. No nyt mä oon töissä, eli pitääpä katsoa vähän, että mitenkä sen kanssa tekee. Mä teen näitä nyt etukäteen. Pikkusen mä ajastelen niitä sitten oikeisiin päiviin, mutta joo, mä oon aatonaattona töissä, että luultavasti mulla jää siivoaminen sinne. Ja kun se nyt muutenkin on traditiona, niin miksipä sitä muuttaa, vaikka osoite vaihtuukin. Jotain perinteitä sitä pitää olla. No siinä mielessä perinne vähän muuttuu, että nyt siivottavana on vielä saunakin. Että meillä nyt on oma sauna, mitä meillä ei koskaan ennen ole vielä ollut, ennen tätä asuntoa, mutta nyt meillä sitten on, eli sekin pitää siivota joulukuntoon ja katsoa, mitä kivaa sinne keksis. Mutta mennään luukun 23 pariin. Se on siinä. Katsotaan, mitä on vihjettä. More glitter is always an option. Eli enemmän glitteriä on aina mahdollisuus. Asia harvinaisen selvä. No niin. Okei, eli tässä on ring and bracelet tattoos. No niin, siellä on nyt sitten kuva. Eli siellä on niinku, voi tehdä sormuksia tai sitten niin rannekoru. Siellähän oli rannekoru aikaisemmin. Voisitko ystävällisesti näyttää sitä? No. Katsotaan, saisinko mä sen pois. Mä oon sitkeästi, toi yskä on edelleen. Tuolla lukee love. Sitten siellä on sydämiä ja tässä tuossa lukee, no noista nyt ei aina saa selvä. Mutta tosiaan niin tämmöstä. Ja me nähdään vielä yhden luukun verran. Eli jouluaaton luukku. Mutta siihen asti hyvää päivän jatkoa. Ja nähdään huomenna. Moi moi!